Tervehdys kaikille rahapelien ystäville. Tässä videossa näytän, kuinka rekisteröidä tili 1xbetissä ja aktivoida paras promokoodi, jolla saat suurennetun tervetuliaisbonuksen. Siirrymme tämän videon kuvauksessa olevan linkin kautta 1xbetin sivustolle ja napsautamme rekisteröintipainiketta. Käytettävissäsi on 4 pääasiallista rekisteröintimenetelmää. Yhdellä napsautuksella. Puhelinnumeron avulla. Sähköpostin kautta. Sosiaalisten verkostojen kautta. Luotettavin rekisteröintitapa on puhelinnumeron avulla, jotta et menetä pääsyä tilillesi ja voit helposti palauttaa sen. Aluksi syötämme puhelinnumeromme ja napsautamme lähetä SMS-painiketta. On tärkeää antaa juuri oma puhelinnumero, sillä siihen saat SMS-viestin kirjautumistiedoilla. Valitsemme pelitilin valuutan. Seuraavaksi annamme ehdottomasti promokoodin GO100X, jolla saat tervetuliaisbonuksen ja 210 ilmaiskierrosta. Jos olet syöttänyt promokoodin oikein, näet ilmoituksen siitä, että promokoodi on käytetty. Tämän jälkeen valitsemme tervetuliaisbonuksen ja napsautamme rekisteröidy-painiketta. Rekisteröitymisen jälkeen voit tehdä talletuksen millä tahansa sinulle sopivalla tavalla. Tilaa kanavamme Telegramissa, löydät linkin kiinnitetystä viestistä chatissa ja osallistu upeiden bonusten ja ilmaiskierrosten arvontaan. Mukavaa pelihetkeä!